Morjesta, mä oon Juhana Helmenkalastaja ja mä haastan sut mukaan Movemberiin. Mikä on Movember? Movember on semmonen hyväntekeväisyysjärjestö, joka kerää varoja miesten terveydelle. Eli kerätään varoja tutkimustyöhön, tutkitaan eturauhassyöpää ja kivessyöpää ja kaikkia tämmöisiä miesten mielenterveyteen ja kaikkien hyvinvointiin liittyviä juttuja. Kerätään varoja sinne ympäri maailmaa. Tällä hetkellä yli 21 maassa on 11 vuoden ajan kerätty varoja. Ja mitä tänä vuonna tehdään? AmRoom on isosti mukana tekemässä hyvää. Ja meillä on tämmöinen juttu, miten voi osoittaa hyvän tekeväisyyttä, on tämmöiset viikset. Flashimo-viikset, joka on heijastin. Ja heijastinhan on muuten pakollinen turvavaruste. Eli mitä sun täytyy tehdä? Tehdäksesi hyvää, liittyäksesi Movemberiin. Mene movember.com-sivulle, liity siellä AmRoomin tiimiin, kerätään hyvää, kerätään varoja miesten terveydelle. Ja ostamalla tällaisen Flashimo-heijastimen sä lähetät saman tien Movemberille 2 €. Ja pidä huoli, että myös sun rakkailla ihmisillä ympärillä, ystävillä, tutuilla, lapsilla, vaimolla on heijastin. Tuu mukaan, jos et ole koskaan aikaisemmin kasvattanut viiksiä, niin nyt on mahdollisuus. Kasvo ne tai ei, älä välitä siitä. Se, että siinä on jotain karvoja edes tulee siihen ylähuulen päälle, niin se on merkki siitä, että sä oot tekemässä hyvää. Ja AmRoomista sä saat parhaat viiksien ja parranhoitovinkit ja ohjeet siihen. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa päivänjatkoa sulle ja pistetään viikset vilkkumaan.